Niin, Topi Pesonen, on pelattu HIFK, Botnia ja Veitara välinen peli täällä Kalliossa. Taululla 44-4, kuten oli myös Lappeenrannassa ekassa osaottelussa tai ekassa runkosarjaottelussa. Minkälainen fiilis tuosta ottelusta jäi? Se oli meidän osalta sekkaavaa. Ekalla puolella enemmän ja toisella puolella sitten vähän vähemmän. Ei oikein saatu jalkaa liikkeelle ja sitten se tokalla puolella parani, mutta ei ihan riittänyt vielä voittoa. Puoli aika taisi olla 4-2 HIFKille ja sitten toisella jaksolla Veitara teki 2 maalia. Siinä oli paikkansa kuitenkin tulla sen Tuukan tekemän tasurin jälkeen ohi. Mitä sä luulet, mikä oli se viimonen asia, mikä jäi tekemättä? No ne oli ehkä noin jäähyt tuohon loppuun, tappoi se viimeisen puristuksen siitä. Muutenkin varmaan matka väsyttänyt vähän ukkoja ja tiukka peli muutenkin. Niin. No sarja on ollut vähän sellainen kaksijakoinen. Siellä on huippujoukkueet Jipsi ja vaikka Kampparit. Me kamppaillaan tämän HIFKin kanssa siitä neljännestä paikasta. Mitä arvelet, miten loppukauden aikana, mikä ratkoo sen neljännen sijan? Se on se 16 päivän matse, että siihen se ladataan kaikkemme. Miten siihen lähdetään muuta kuin latamalla kaikkea? Keksitäkö jotain uutta taktista kuvia? Ommataan ukot lomille arveesti. Näinhän se on. Kiitos Topia, mukava ileet. Samoin.